Rautapetrolia 2017 tänä Suomen juhlavuotena. Kiitoksia. Ja näin on sitten virallisesti tämä rauta- ja petrolitapahtuma tänä vuonna avattu. Ja se tuli tämän tapahtuman. Se tuli tämän vuoden tapahtuma. Ja monia muita pieniä. Kotimaista maatalouskonehistoriaa ja ajoa. Muistakaa yleisö, tuo rompe edelleen nuhuvikerho on paikalla. Joo, näitä minulla nimittäin itsellä on tallinnolla niin. Mistähän tehdään Lappien telta on. Mikä tuolla lähti sajelemaan, mutta kyllä se tämmöisessä tuolla työnäytöspuolella aikoinaan. Mikä on Arto tilanne? Saadaanko sitten osat myöskin ja joukkueessa, eli ketä joukkueeseen nyt hakee tuota ja ketä teitä? Ja
niin siellä on tuota ylihuulta. Hiutalle tehtiin jo tuossa ketjun on tota, näin, tämäkin on hyvin kiva, joka tästä kertoo.
pitää. Joo. Eikö se mennyt alas? Mä menen tuonne Twitterin vuoden ajaiselle. Menee läpi. Niin. Varmaan se on se. Tulisit tulla jo. Näyttää. Ai mä luulen, että... Talvi. Niissä 90-luvun vallakin ja nyt näkyy. Siellä kerätään parhaillaan semmoista lottoa.
varmaan Fiipi-ministeri haluaa. Kiitos kuljettajalle. Se on vähän 6-0 ollut. Ei ollut omaa tehdasta ollut.